Morjesta vaan kaikille! Takaisin God of Warin parissa. Mutta tällä kertaa me tehdään jotain vähän erilaista. Tää sessio on nyt omistettu ainoastaan side staffille. Kello on tällä hetkellä, se on jo 10 illalla. Normaalisti mä en kuvaisi tähän aikaan, mutta tää uusi kämppä on huomattavasti paljon paremmin äänieristetty, joten ehkä mä uskallan tälleen normaalisti puhua täällä. Siellä Alfheimissa aukesi se seinä, kun me oltiin lähdössä pois. Ja halutaan käydä tsekkaamassa, että mikä se loukkaantunut eläin on, mistä se Atreus oli puhunut. No, Svartalaheimi on tuolla, Alfheimi on tuolla. Joo, täällä onkin vaan yksi portti, kun käytiin heittämässä se helvetin iso lenkki silloin. Mitä, oliko Kratos mukaan lähdössä yksin? Joo, mä voisin mennä vähän jalottelemaan. I know this sounds weird, but can you tell me again what happens when someone dies? Every living thing has a soul, and every soul has four parts. Form, mind, no nyt mä haluun tietää, ketkä joutuu sinne Helli ja ketkä joutuu sinne Alfheimin jokeen. So that's where Fenrir is? The Lake of Souls? So long as his soul still has its direction, aye, it's well on its way. Okei, mutta siis hetkinen, sekö ei maininnut, että ihmiset menee sinne? Eihän se maininnut ihmistä, vai mainitsiko? No, anyway. Ne menee sitten sinne ja Hellissä on sitten kaikki loput. Se varmaan olisi siinä ykkösessäkin kyllä selitetty, mutta en perhana muista. Mut katsotaas, niin Atreus, sä kuulit, että täällä joku eläin oli loukkaantunut. No. Lead the way. Sä niille osaat jutella muutenkin, niin ehkä sä kuulet sen huutavan jossain. Nää on näitä! Vanha kunnon. Jääks tonne vielä jotain? Tossa on tommonen mystisen näköinen öttiäinen. Tästä ylös vaan. No hei, mitenkä teillä menee? Meikäläisillä on iltavuoroja pukkaa. Nää iltavuoropäivät on vähän sellaisia, että jos mä heräisin oikein ajoissa, niin ehtis totta kai kuvaamaan silloin. Mutta mun unirytmi kieltämättä on, mitä se on. Joten mä aion nyt ottaa irti tästä illasta, minkä suinkin saa. Sen jälkeen vaan tavarat renderiin ja videot ajastukselle ja sitten huomenna töihin. Mikäs hitto toi on? Kattokaa millai kurre. Oh, hei. No, melkein. Fucking goddammit, ihan kun se olisi lähtenyt karkuun. Ootas! Yeah, baby! Oliks 12 yksi niistä? No, napataan vielä muutama jossain vaiheessa. Tai sitten viimeistä kun lähdetään täältä pois, niin voisi sitä käydä tsekkaamassa, jos sieltä taas likenisi jotain uutta. Me saatiin jo se vyö viimeksi. No sinne sä vaan ehdit joka paikkaa. Mitäs me ollaan missattu? Tsekataas nopeasti. Ja mä muuten en aio nostaa tätä kantaa takaisin. Oh, definitely need that. 41 hacksilveri, nice. Haluuks sä tän, Atreus? Pikkuraha kunnon pojalle. Atreus heard a creature in pain in the desert. Over a storm like this? Most impressive. You know Alfheim pretty well, right? Do you have any idea what's out there? No, sorry. The elves and I... Long story, but it's best when we keep out of each other's way. Hive matter is stickier than I care for. Good luck on your search, though. Elfeillä ja dwarfeilla huonot välit. Ihan kun mä olisin kuullut tämän joskus ennenkin. Okei. No joo, ei aleta selaamaan tuota gearia nyt vielä liikaa. Meidän pitäisi kyllä pärjätä vielä ihan fine. Eiks je? An upgrade for the level that makes available. Aha, okei, okay, eli me mennäänkin takaisin tänne tsekkaamaan saman tien, mitä me voidaan tehdä. Tai niinku, jos sulle ei oo sitä, niin ehkä se on sulla myöhemmin. No hyvä, saadaan nostettu strengthi on 40. Mitäs kivoja uusia koristeita me saadaan siihen? Ei mikään massiivinen muutos. Terän muoto on sama. Tuliko siihen vähän enemmän tuota kaiverusta ehkä? Pitää ottaa varmaan semmonen ruudut vierekkäin ja katsoa, mikä se oikea ero on. Ehkä se tuli vähän koristeellisempi. Sulla vielä jotain? Surprised to see you out here, Sindri. You must hate the sand. Oh, it is the worst. But with Brock banned from Alfheim, it's up to me to keep you ship-shape and sharp. So why is Brock banned from Alfheim? Oh, that's, I don't know if... Well, do you know what a juicy gnocchi is?
Ei mitään haju. Thanks to Brock, the elves sure do. What is a juicy... No. Mitä? Tieskö Kratos, mistä on kyse? Se on niin kuin, ei, tätä me ei haluta kuulla. Tää on liikaa jopa mulle. Multakin menee taistelutahti, jos kuulee jotain tollasta. Tossa on taas tommonen korvaveijari. Mikä? Mit? Okei, mä olin jo heittämässä mun kirvestä, mutta... Nähtävästi, it's fine. Tsekataas, mitä tää sano. Joo, Hyvä, hyvä, että se antaa kuitenkin mimiirinkin sille ihan nopeasti tsekata. Unnatürliker. Two gallons sit in front of this marker that says a natural. They're tied to a sled, completely calm. Strange. How long have they sat here? They're just as well behaved as Speki and Svan. Okei, sä taisi puhua noista. Gulon. Siis, onks toi guloneita? Noitos. Varo poika, ne puree. What are these animals? Gulon, native to Vanaheim. Not sure what Vanaheim. Mikäs Vanaheim oli? Ootas, löytyisikö se täältä? Lore. Ei, me ei saada nähdä sitä täällä. Speki and Svanna. No long ago we rescued a pack of wolves from raiders on the Lake of Nine. Despite my warnings, Atreus decided to name them... Hetkinen. Having these two to pull the sled has made transportation... Speki and Svanna... Speki and Svanna, mutta tää tekstihän just... Hetkinen, kuka tän on oikein kirjoittanut? Tää osuu vaan nyt niin pahasti siis silmää, oottakaas nytte. They're tied to a sled and completely calm, strange. How long have they sat here? They're just as well behaved as Speki and Svanna. Kuka tän on kirjoittanut? Mut eiks Atreus nimennyt ne Spekiks ja Svannaks? Time travel bullshit? Joo, kyllä ne on ihan Speki ja Svanna. Ei Sveki ja Spanna. No, se on mielenkiintoista. Toisaalta kyllähän se ykkönenkin jo implikoi jonkinlaista aika bullshittia, koska... Wow! Koska eikös Jormungandihan on tapellut jo Thorin kanssa, ja se tapahtuu Ragnarokissa, ja se on sitten lentänyt ajassa taaksepäin tai jotain? Tosin, ja eikö Jormungand ole Lokin poika, vai aloinko mä nyt sekoittaa niinku... NS normaalia Norjan lorea, Norjan mytologiaa sitten tähän God of Warin tai jotain. No nää. Okei, no tää on pikkasen jo nopeampaa kuin veneellä eteenpäin sahaaminen, etenkin hiekassa. Tai lumessa. Hiekkaa tää taitaa olla. Any particular direction to find your wounded animal? Or are we just enjoying the weather? I can't hear anything out here. Perhaps we find a cave first to catch our bearings. Tuolla on joku helvetin iso luurako. Okei, tää on siisti. Ihan älyttömän iso joku uusi alue. Sekä taas kartta. The Barrens. Ah, no vasemmalla on heti jotain mielenkiintoista. Mennään kattoo. No hitto, tätä en ihan odottanut. Tää on ihan siisti. A tempting treasure chest. Damn the sand. No eikö me muka saada kaivettua sitä tuolta esiin? Nähtävästi ei. No, sori, se on jopa sodan jumalalle, se on ihan liikaa. Ja sen pojalle. Ja sen gulag sinisille susille. Tästä näin. Pitääks meidän löytää jostakin joku helvetin iso tuuletin, mikä pystyy puhaltamaan ton hiekan pois? No, on se kyllä perhana kätevää, että nää on täällä. Tämmöstä matkaaminen jalan olisi pikkasen hidasta. Kuinka monta voice linea Mimirille on nauhoitettu siitä, että se vaan valittaa, että perkele, kun on hiekkaa silmissä, ja jos mulla olisi perse, niin olisi varmaan persessäkin hiekkaa. Ja jos olisi nainen, niin... well, you know. Joo, ei. Vai olisikohan myös, että tästä myrskystä pitää jotenkin päästä eroon, ja vasta sitten tää mestä rauhoittuu? No sentään toi lintu huilaa tossa, niin tämän pitäisi mennä ihan helposti. Very nice. Vähän pelottavan näkö tuo luurako tuolla usvassa. Tuolla on myös jotain. Okei, tuonne toi hiekka ei oo kasaantunut liikaa. Let's go. Ah, Dark Elfejä uhoamas täällä. No, pöllitään seka nää. Ja sitten sniikataan tän selkä ja steltisti heitetään sitä tämmöisellä kivellä.
Silleen sneakisti, you know? Very nice. Oh, hei, tää on isompi, isompi äijä. Minne se meni? Au! Okei, ton olis voinut blokkia. Very nice, hyvä. Siitä. Pistäs pari nuolta sinne, poika. Au. Silviisi. Oh, se vaihtui puolta. Minne se meni? Kiva, että se voi vaan kadota hetkellisesti tolle. Ei, liian aikaisin. Okei, entäs jos... Selvästi jotakin. Tää on hyvin samanlainen sen ihme Dark Elf kuninkaan kanssa, mikä oli ykkösessä. Ei! Time to die, bitch. Nonni. Jaa, nyt on lähdön paikka. Just noi. Toi oli tosi vanha animaatio, Dark Elf Lord. The largest and strongest of the Dark Elves we faced. Lords weaponized light and used it to temporarily blind their enemies before landing a devastating attack on them, as if they couldn't simply crush your skull on their own. Perhaps the tactic makes the deaths of their enemies more humane. Terribly strong, with the thickest available armor, you'll need to track when they finished out an attack sequence that leaves them open to countering. Using magical and elemental attacks to freeze or otherwise weaken them will prevent them from recovering in mid-air once launched or disrupted. Okei, eli pitää yrittää jäädyttää ne. Noi terät sitten ei ole se ratkaisu. Myöskin kun se charkesti sitä ei pystynyt keskeyttämään. What's that? Chaos Blade. Diagram. Oh, armorilla. Perhaps we should show it to one of the dwarves. We found pages torn from an ancient tome. The pages contain diagrams of long forgotten sword hilts. If we can find the ingredients, I believe the dwarves can craft these relics once again. Okei. Tai legendary relikki, ei varmaan Lightin kanssa jotain tekemistä, koska ensimmäinen sivu löytyi täällä. The Gauntlets of Radiance. A beautifully crafted armor found in the Barrens of Alfheim. It shares the radiance of the realm itself. Joo, radianse. Lähteekö sä äsken hiekkaa? Katsotaas, armor, wrist ja Gauntlets of Radiance. Wow, hei! Last second evade activates realm shift, temporarily slowing down surrounding enemies. Toi oli itemi ykkösessä. Se oli mun mielestä talismaani, minkä sä pystyt ekuippaa. Okei, me ehkä kärsitään vähän vitality, mutta strengthi nousee. Plus ne on aika hienot. Mikä ettei. Stats help, eli vitality on, joo, se on vaan HP ja stagger resistance. Okei, mutta hei, more unga for my bunga. Se käy mulle. Nyt meidän olkasua ei sovi yhtään meidän uuteen rannekkeeseen. Meidän on pakko löytää lisää muoti jostain. Horn. Töttörö! Juos siitä! Ja mitäs täällä? Lisää oudon... Look here. Oudon tulevaisuuteen viittaavia tekstejä. The tower's purpose. Though it now serves as a military outpost, this tower's architecture indicates a different function in the time before the division of light and dark. I could find no mention within the archives, but it's which is not altogether unusual. Many of the texts within have been sanitized across generations, but the very absence of any information is telling in and of itself. What sacrilegious ceremonies were held here, inimical to our current status quo, that the librarians eradicated all mentions of this tower's true purpose. I can't help but assume the answer is the key to a lasting peace. Tässä tornissa, tämä torni, niinkö? Tämä tässä, selvä. Ratkaisu on tämä tässä. Noni, ja sinne meni. Sota jatkukoon. Kiitos kun venaatte siellä, ja te olette niin kiltisti siinä, vaikka teillä ei ole mitään safkaa, ellette te tykkää hengittää hiekkaa. Mutta hei, se ei ole minulta pois. Se olisi itse asiassa jopa ihan hyvä juttu. Sitten, mitäs kartta sanoo? Eikö tähän karttaan pääse suoraan, hemmetti? Kaipa tässä nyt pitää vasta sahata ees taas. Whatever's inside is kicking up quite a bit of sand. How do we reach it?
There's caves and tunnels aplenty out here. Let's find one. See where it takes us. Elikkä tonne sisälle. No, mennään tsekkaamaan, mitä tää ihan helvetin iso pelottava leviathan luuranko oikee pitää sisällä. Tää itse asiassa tästä tulee mieleen toi Subnautica. Siellähän on se Secret River vai Lost River vai mikä on. Sieltä löytyy semmosia ihan jäätävän isoja, todella kuumottavia luurankoja. Mikä tää on? Ah, treasure map complete. Nice. Vulture's gold. Oltiin löytyy semmonenkin jossain vaiheessa. Okei, täällä on jossakin korppindeerus, mutta missä? Korppi! Oikeus on sitä, että teidät kaikki tuhotaan. No, täällä on pakko olla jotain. Ei tää ihan turhaa täällä voi olla. Mitä häntä on syönyt? Nähtävästi... hetkinen, onks nää niitä sammakkotyyppejä? Mä katson aluksi, että onks nää apinoita. No, ihan yhtä lailla nääkin menee pino. Lähetkö siis siitä ryhkimästä? Ai, pikkusia. Oi, mitä? Oho, sehän teki damage. Okei, nyt loppu leikkiminen. Ole hyvä ja poistu. Sitten. Sä tuut alas sieltä, mä en kattele tollasta yhtä. Ei saatana. Fuck you. Noni, seuraava. Tuhat, tulehan nyt tänne. Mä vien sut pienelle kävelylle tästä seinille vaan. Paskaks, ups, räjähtä. Näin just. Vittuun! Jotkut se heittää, jotkut se puristaa. Taitaa olla se, että onko se isompi vai pienempi. Sä et tee sillä mitään. Nice. Ja niin ne predatorit tekee. Nice. Nyt kun Kratos alkaisi vielä naksuttaa samalla tavalla, niin se olisi oikein koko homma paketissa. Lisää tekstiä. These rooms. Niin. No voi johan nyt. So much who we are lost, joo, niitten. Not just a desiccated leviathan or its ilk, but the very end of those creatures knowledge forgotten. Okei, kukaan ei tiedä, mikä se on. Meidän kulttuuri on kadonnut, koska niitten kirjastot sun muut oli puhdistettu ja sensuroitu pitkän ajan aikana. Bla bla bla. Sota good, light good, tai light bad. Ja elfit soti. Jotenkin yleensä se on ne örkit ja kaikki muut mahdolliset rodut, mitkä sotii ihan helvesti, mutta... Harvemmin kuulee, että elfit tappelee liikaa keskenään, tai itse asiassa arva mitä. Nyt kun aloin miettimään, niin ehkä mä oon kuullut siitäkin. Elfit on aina eri mieltä jostakin, että oo, tämä taikuus on erilaista kuin tämä taikuus. Aika alkaa listiä toisia. Katsotaas. Mikä tää on? Look around you, oh god, turn your head, guide your metal friend with care or else it be dead. Rescue its friends, experience tension, immerse yourself in a new dimension. Aa, onks tää Astro Boy vai mikä se on? Se tiedättekö se ihme valkoinen pikkurobotti? Juu, tää taitaa olla se. Metal Friend. Plus tommonen vähän palikkamainen pää. Ja sieltä löytyy Belt of Radiance. Okei. Katsottaas compare. No, meidän Vitality ottaa isku, mutta defense kyllä nousee. Plus tässä tulee sitten toi... Se buffaa sitä slowdownia. Tietenkin toi Stunning Persistence on taas... Siinä taas on se, että kun vihollinen stunnantuu, niin se pysyy siinä stunnissa kauemmin. Mutta eihän me nyt yleensä kuitenkin... Ei meillä ainakaan vielä ole ollut niin ongelma se, että ne pääsee sitä liian nopeasti pois. Ollaan me yleensä sen verran lähellä, että me ehditään kuitenkin pistää ne lihoiksi.
Plus se sopii niin hyvin. Wow. Damn. That's nice. No vielä kun löytyisi olkasuoja, niin sittenhän... Kattokaa vaan, kun se olkasuoja löytyy, niin se on sitten just sellainen ihme koko vartalo haalari, millainen se dwarfienkin juttu. Ainoa, milloin se saattaisi näyttää fiksulta Kratoksella, on että jos siihen saisi kypärän, mutta Kratoshan ei kypärää käytä. Ei polkupyöräillessä, ei taistellessa, ei ikinä. Ei edes vuorikiipeillessä, se on vaan sitä, että kypärät on loosereille. Mä en halua näyttää looserilta. Kratos suhtautuu kypärään samalla tavalla kuin nelosluokkalainen lapsi. En käytä, kaikki luulee, että mä oon nössö. Kyllä se on miehen työ, että jos kaatuu pyörään, niin pään pitää hallita kuin kananmuna. Mikähän vittu tämä on? Slag deposit. Oh, nice. Ja tämän takia, poika, kaikki rikotaan, mikä vastaan tulee. Just näin, hyvä. Okei, se sanoi, että tää on se, mistä se eläimen huuto tuli. Mutta... Noi ovet on kii. Jos ne on ovia. Tietenkin voi hyvinkin olla, että tuonne menee joku tunneli jostain. Ehkä esimerkiksi tästä. Väärä työkalu. Ahaa. Näin. Okei, no siinä oli toinen. No mitenkäs me... No, sehän onnistuu tuon toiselta puolelta. Juostaa vaan tänne. Juurikin näin. Ihan kiva, että ne toi nää takaisin. Nää on niinku oli jotenkin mielenkiintoisia jopa siinä ykkösessä, että pitää löytää toi kulma, mistä heittää toi kirves. Joskus sun pitää myöskin sillä kirveen takaisin vetämisellä tuhota ne. Semmosia just tommosia kivoja pikku putsleja, mitkä myöskin tuntuu hyvältä selvittää. Ne on just sopivan simppeleitä. Et se ei oo semmoista ryhtymistä. Etenkin just tämmöisissä peleissä, mitkä on vähän tämmösiä, että... Mitkä on epälineaarisia. Niin... Näissä joskus on semmoisia tarpeettoman vaikeita putseleja siellä täällä, että niitä on liian usein. Niin lopulta niihin kyllästyy sille, että sä löydät jonkun putselin sille... niinku pitääks mun nyt oikeesti käyttää tässä taas joku 15 minuuttia, 20 minuuttia ihmetellä tätä jotain saatana Silent Hill 3 Hard Tier putseleja vai... vai lähdenkö vaan suosiolla menemään ja ehkä muistan tulla tänne myöhemmin. Ne mieluummin just käyttää tollasia simppeleitä, ihan minuutin kaksi putseleja, max. Joo, no tää on ihan hyvä harjoittaa tämmöstä kardioa tämmöstä hiekkamyrskyssä, että varmasti ne keuhkot täyttyy sit. Okei, no tonne me ei päästä tästä. Tää kirves ei pysty tähän ihme pesämatskuun. Ai, hitto, näähän seuraa meitä, hyvä. Kratos on pukeutunut niinku tommoseen käärmeennahkaan, siltä se näyttää. Okei, täällä on taas tällainen. Ah, tää varmaan onnistuu ihan näin. Ootas. Se ei... No, miksei se nyt tota saanut? Ottakas. No. Ehkä toi palautumiskulma on vaan nyt väärä. Näin ja... Näin, noni. Okei, se avasi mitä? Täällä jotain? Tästä se armori ei varmaan vielä löydy. Se pitää olla semmonen koristeellinen chesti. Crafting-matskuja sekin käy. Kaikki on hyötyä. Se valo siintää tuolla, mut nyt alkaa vähän arvelut. Oi, mikäs areena täällä on? Tää on joku sideboss-juttu ihan varmana. Ei kai mitään spawnaa nyt heti, kun mä kävelen tänne. Ei sentään. Tässä ihan saletisti tapahtuu jotain joskus.
No tässä ei ollut muuta. Hyppä kyytin, poika. Let's go. Onko kartassa paljastunut mitään? Ei. Me voidaan vielä... Okei, tää alue ei ollutkaan ihan niin iso kuin mä ootin. Tai no itse asiassa se näyttää tälleen paljon isommalta kuin mikä se oikeastaan on. Se on tietenkin tää myrsky, mikä sen tekee. Tästä tulee myöskin itse asiassa mieleen toi Dark Souls 2 Tokan DLCn semmonen lumimyrskyalue, missä on semmosia outoja pelottavia sähköpeuroja. Oho, no sopivasti. Etsin niin löydät. Jaha, puhelin soi. Isä soitti. Etsii pellettipoltinta. Pelletit on ollut nyt kyllä kova sana, kun ollaan valmistautumassa tähän talveen ja siihen erinäisiin sähköongelmiin ja sähkön hintaan, mikä siinä on tulossa. Kiitos vaan itänaapuri. Mikä helvetin pimeässä hohtavia liskoja? Vittu, mä haluun tollasen. Yeah, sounds like it. We'll find it if we keep going. A refuge for the dark elves, by the looks of it. Elikkä tää on varmaan täynnä niitä. Ah, oh, siellä surisee. Melkein kuulostaa moottoripyöriltä, kun ne lentää tuolla. Ehkä me löydetään täältä luolista sitten tää meidän puuttuva chest armori. Hittuu, Atreus, kiitä. Se on halua jo lentää pesästä. Olen niin ylpeys. Ja tässä kohtaa vasta neuvottas toi. No, ja sieltä tulee surisava ystävä. Aivan, joo, nää on sen verran vajaata sakkia, että sä pystyt heittämään ne jyrkenteeltä alas, vaikka niillä on siivet. Sama kuin sanoi, että lintu putos talon katolta maahan ja kuoli. Niinku okei, okay, joo, jos on poikainen, mutta, you know. Ahaa. Mitenhän me tätä... Mitenhän? Ootas, tää onkin erikoinen. Noi kasvaa heti takas. Sitähän mä tässä justiinsa mietin, mutta... Tässä pitääks tää nyt hoitaa silleen, että mun pitää sitten nappaa se... tosta kimmotuksesta takaisin, vai... missäänkohan mä jotain? Hold up. Ei, kun tälleenhän tää piti tehdä. Joo, piti vaan heittää kauempaa. Okei, okay, nice. Toi tuntui hyvälle. Opeta meitäkin tekee! Mikä toi oli? Ei, ei, me ei haluta tapella oikeesti! Ei, vittu, miksi? Sattuu! Ei! Sori, mä en puhu Dark Elfiä. Mä puhun vaan väkivaltaa. Vittu, toi on nätti. Toi on siisti. Jos tykkäät lentää, niin lenne, saatana, ja sit menee poikki. Okei. No niin, nyt päästään sitten viskoon vähän kirvestä. Hop. No, ensin viskotaan näitä. Hyvä. Ja... mikä? Hei, toi on uus. Ouch. Kuka olet? Ai. Siitä saatte. Mitä? Hitto, se väistelee. Okei, nyt karataa ton kimppu. Vittu, Kratoksella on tommonen nyt on kirveelle töitä asento, kun se juoksee. Siinähän huuda. Hetkinen, spavonaaks se näitä? Iseframe ja bitch. Hyvä. No niin. Nyt tulee turpaan. Nyt tulee niin turpaan. Sitten sinä vielä. Oi, hyvä Atreus. You know, now that I know more about the dark elves, I wish we didn't have to fight them. They attack us. Well, this is their home. And considering what happened the last time we were in Alfheim, can you really blame them? Kuule, ne on vittumaisia ällöttäviä lentäviä hyönteiselfejä, joten ei puida asiaa sen enempää, okei? Okay?